kyselyn vai musta tarjoamisen tuntuu, kautta? Musta tuntuu, että Iida laittoi mulle viestiä. Silloin oli just vaihtunut Monospilla tää. Kaikki oli pistetty uusiksi. Sitten mä muistan vielä, että mä olin silleen, että Monospi on aika perseistä nykyään. Silleen, että siellä on joku sainailu niin kuin ihan mitä tahansa. Me otetaan tosta jakso-otsikko. Monospi on aika perseistä nykyään. Featuring pyritäkin. No ei laiteta. Mä olin silleen, että vittu. Sitten mä niin kuin olin Aarulle silleen, että mua kysyttiin tänne. Sitten Aarva on silleen, että ei vittu uusi pro. Sitten mä olin silleen, mutta jos tää on nykyään ihan niinku freesi. Sitten Aarvi silleen, että en mä tiedä, ehkä se sitten on nykyään freesi. Sitten mä kysyin niinku, mun mielestä mä kysyin Iilta silleen, että sieltä tulee pahoja katseita. Kysyin mun mielestä silleen, että ketä siellä niinku on nykyään. Ja sitten Iida kertoo tai sitten mä olin, no. Mulla oli semmonen niinku, niin sit just niinku, että et Aar oli ollut silleen, että toi on ollut kyllä niinku ihan perseestä silleen viimeiset vuodet. Sit Hebo oli silleen, että mut se on kuitenkin Monspi. Hebo oli silleen, koska Hebo on vittuun tiedätkö niinku aito räppi tyyppi, niin se oli silleen, että mut se on vittu kuitenkin Monspi, että me vittu tekeen siitä niinku hyvää. Että me tekeen cool. Siitä hyvää vittu mesta. Silleen, että niin tuli. Joo, se oli silleen, että älä anna noitten raiskata tota lafkaa, että sille on tehty niin paljon pahaa, ettei siitä niinku hyvä. Sit se oli, että se oli mulle silleen, että ostetaan sulle semmonen Make Monspa Great Again lippis.